ja siirrytään päiväjärjestyksen asiaan numero 4 kyselytunti. Pyydän ministereitä siirtymään ministeriaitioon ja pyydän niitä edustajia, jotka tahtovat esittää kysymyksen, ilmoittautumaan puheenvuoropainikkeella ja nousemalla seisomaan. Ensimmäinen kysymys, edustaja Kantola. Vuotias Maija joutui vakavaan onnettomuuteen ja vammautui. Vanhemmat eivät menettäneet toivoa, vaan jättivät viranomaiselle anomuksen lapsen kuntouttamisesta. Kuntoutuspäätöksen saaminen kesti useita vuosia. Kun myönteinen päätös vihdoin tuli, oli kuntoutuksen aloittaminen myöhäistä. Eduskunnan oikeusasiamiehen mukaan tällaiset kertomukset osoittavat, miten suuria puutteita meillä on kansalaisen oikeusturvassa. Korkeimman oikeuden presidentti on toistuvasti todennut, että kansalaisten perusoikeuksia ei kyetä käytännössä turvaamaan nykyisillä viranomaisresursseilla. Ihmisoikeudet eivät tule todeksi juhlallisilla julistuksilla. Niiden toteuttamiseen tarvitaan riittävä määrä henkilöitä hoitamaan viranomaistehtäviä niin tuomioistuimissa kuin muuallakin yhteiskunnassa. Vaikka tilanne jo nyt on mahdoton, hallitus jatkaa henkilöstövähennyksiä tuottavuusohjelman nimissä. Valtiontalouden menokehyksistä näyttää tulleen perustuslain yläpuolella oleva säännös. Budjettikehykset ja tuottavuusohjelmat sitovat hallitusta vahvemmin kuin perustuslaki. Näin ei saa olla. Kysyn, aikooko hallitus luopua niistä tuottavuusohjelman henkilöstövähennyksistä, jotka vaarantavat perustuslain 22 pykälässä mainitun kansalaisten perusoikeuksien ja ihmisoikeuksien toteutumisen? Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, sikäli kun kysymyksessä on oikeuslaitoksen osalta tuottavuusohjelma, niin kuin täällä on aikaisemmin käyty, niin tämä hallitus on oikeuslaitoksen osalta verrattuna edellisen hallituksen tuottavuusohjelmaan niitä jonkin verran alentanut. Ja tämän hallituksen tuottavuusohjelma, tämä uusi, niin se ei koske lainkaan tuomioistuimia ja syyttäjiä. Mutta tämän kysymyksen vakavampaan osaan siihen, joka on toivottavasti tarkoitettu juuri sitä pohtimaan, että onko siitä huolimatta meillä ihmisoikeus- ja perusoikeuksien näkökulmasta ongelmia silloin, kun oikeudenkäynnit kestävät liian pitkään, niin kyllä tämä ongelma on ollut meillä jo hyvin pitkään. Ja nämä tuomiot, jotka viime aikoina ovat tulleet Euroopan ihmisoikeustuomioistuimesta, kertovat juuri siitä, että tämä ongelma on ollut hyvin pitkään, koska nämä nyt tulleet tuomiot ovat syntyneet jutuista, jotka ovat huomattavan pitkään ennen esimerkiksi tätä hallitusta syntyneet ja kestäneet ja jopa päättyneet. Mutta siitä huolimatta tämä hallitus hakee ratkaisuja, joissa nimenomaan näihin liian pitkiin, usein talousrikoksiin, niistä päästään pois. Rikosjuttujen keskimääräinen käsittelyaika käräjäoikeuksissa on 3 kuukautta. Ja arvoisa puhemies, teiltä tarkastusvaliokunta vastikään vieraili oikeusministeriössä ja odotamme mielenkiinnolla myös tarkastusvaliokunnan näkemystä siitä, mihin kaikkiin toimiin oikeusministeriö on tässä asiassa ryhtynyt. On lisäkysymysten mahdollisuus. Ilmoittautukaa V-painikkeella ja nouskaa seisomaan. Edustaja Kantola, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, palaan vielä tuohon periaatteellisempaan kysymykseen. Perustuslain mukaan kansanedustajan tulee työssään noudattaa oikeutta ja totuutta, eivätkä häntä sido muu kuin perustuslaki. Kuitenkin näyttää siltä, että näissä perusoikeuksia ja ihmisoikeuksia koskevissa asioissa tämän perustuslain säädöksen ohi menee nämä budjettikehykset, tämä puoli, joissa päätetään niistä resursseista, joiden pohjalta sitten näitä perusoikeuksia, joka voidaan toteuttaa tai ei voida toteuttaa. Eli kysymys on siitä, mikä on näiden budjettikehyksen ja budjettipäätösten suhde perustuslakiin. Arvoisa ministeri, voitaisiinko harkita sellaisen kehittämistä, mitä ajattelette siitä, jos perustuslakivaliokunnalla voisi olla suurempi rooli siinä vaiheessa, kun budjettikehyksiä koskevia päätöksiä tehdään tai budjettipäätöksiä valmistellaan eduskunnassa, jotta perustuslakivaliokunta voisi arvioida, mitä seurauksia näillä päätöksillä ja suunnitelmilla on perusoikeuksien toteutumisen kannalta. Ministeri Brax. Arvoisa puhemies, olen tällä viikolla tätä samaa asiaa pohtinut omasta pyynnöstäni myös eduskunnan apulaisoikeusasiamiehen ja oikeuskanslerin kanssa teemana vankeinhoito ja sen kestävä rahoitus ja nimenomaan tämä laillisuusvalvonnan näkökulmasta, että millä tavalla resurssien suhdetta
sit siihen, millä tavalla kaikki oikeudet toteutuvat. Ja kysymys on todella aito ja hyvä myös muualla yhteiskunnan peruspalveluissa ja varsinkin perusoikeuksiin lähellä olevissa palveluissa ja etenkin tuomioistuimen syyttäjälaitoksen. Mutta miksei yhtä lailla meidän perusturvallisuuden näkökulmasta myös poliisin ydintoimintojen osalta ja niin edelleen. Näitä on aika paljon ja ehkä se eduskunnan oikeusasiamies Paunionkin esille tuoma ajatus siitä, että jatkossa ihmisoikeusselonteon lisäksi jokainen hallitus tekisi ihmisoikeusstrategian, jolla se eduskunnalle selvemmin osoittaisi toimintojen ja rahoituksen suhteen perusoikeuksien näkökulmasta, olisi toimivampi malli kuin tämä sinänsä ihan mielenkiintoinen ajatus, mitä te esititte. Edustaja Erkki Virtanen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, tarkastusvaliokuntahan otti jo muistaakseni viime syksynä kantaa tuottavuusohjelmaan ja totesi, että kyseessä on väenvähentämisohjelma, ei mikään tuottavuuden parantamisohjelma. Kuulin eilen mielenkiintoisen uutisen tuolta Valtiontalouden tarkastusvirastosta. Ensimmäisen kerran valtionhallinnossa kiinteä määräraha oli ylitetty. Tiedättekö miksi? Siksi, että kassahoitaja oli jäänyt eläkkeelle ja hänelle ei oltu palkattu tuottavuusohjelman nimissä seuraajaa. Kukaan ei tarkkaillut määrärahojen käyttöä. Millä tavalla hallitus aikoo huolehtia siitä, että nämä tuottavuusohjelman synnyttämät virkamiesten työntekijöiden leikkaukset eivät johda siihen, että palvelujen laatu, jota näiden virkamiesten ja työntekijöiden pitäisi tuottaa, heikkenee merkittävästi? Tarkastusvaliokunta kysyi tätä, mutta en ole havainnut, että hallitus olisi erityisesti tähän kysymykseen tuntenut kiinnostusta vastata. Ministeri Kiviniemi. Hallituksen työjaossa tuottavuusohjelma kuuluu ministeri Kataiselle, hän ei ole nyt paikalla, mutta vastaan sen osalta, että kyseessä ei ole irtisanomisohjelma. Itse asiassa tuottavuusohjelma on tähän mennessä johtanut vain harvoihin irtisanomisiin. Kaikissa tapauksissa on pystytty löytämään ratkaisu muilla tavoin, nimenomaan eläköitymistä hyödyntäen ja myös sitä hyödyntäen, että ihmisiä on siirtynyt muihin tehtäviin. Edustaja Pulliainen, lisäkysymys. Puhemies, niin kuin tässä jo äsken on käynyt useamman kerran esille, tarkastusvaliokunta on käsitellyt näitä asioita nyt useampaan kertaan informaatio-ohjauksen näkökulmasta ja tuottavuusohjelman näkökulmasta ja nyt sitten myös perusoikeuksien toteutumisen näkökulmasta. Olisin kuntaministerille esittänyt semmoisen syvällisen periaatteellisen kysymyksen, että jos nyt sitten toistamiseen käy ilmi, että peruspalvelut kautta perusoikeudet eivät toteudu. Ja kun olot vähän ankeentuvat tässä, sen kai kaikki ovat hakeneet, niin oletteko kuntaministerinä valmis pitämään huolen siitä, että syksyn budjettiriihessä nämä asiat otetaan sillä tavalla esille, että tämänlaatuinen ilmiselvästi laiton tilanne ei voi valtakunnassa jatkua? Ministeri Kiviniemi. Puhemies, nämä mihin edustaja Pulliainen viittaa, niin pitää erottaa nyt tietenkin tuottavuusohjelman vaikutukset taas siitä, että miten muilla tavoin ei olla onnistuttu siinä, että peruspalvelut tasapuolisesti kaikille suomalaisille pystytään järjestämään, mutta jokainen ministeri budjettineuvotteluissa, kehysneuvotteluissa tekee töitä juuri tästä näkökulmasta, että ne rahat, jotka kohdennetaan eri sektoreille, riittävät kaikkeen siihen, mihinkä ihmiset peruspalveluiden näkökulmasta ovat oikeutettu. Edustaja Kerola, lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, kansalaisten oikeusturvaan liittyvät myös sellaiset kohteet kuin potilasvahinkolautakunnat, tapaturmalautakunnat ja vakuutusoikeudet. Näissä jonoissa istuu suomalaisia ihmisiä kohtuuttoman paljon. En kysyisi tuottavuusohjelman vaikutuksesta näihin tapahtumiin ja toimitusketjuihin, vain kysyisin sitä, että millä tavalla voitaisiin ennaltaehkäistä se, että ihmiset eivät joudu jonottamaan näihin toimistoihin tai näihin oikeuksiin. Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, vakuutusoikeus kuuluu oikeusministeriölle. Nämä muut mainitut ovat sosiaali- ja terveysministeriön alaisia toimia. Vakuutusoikeus on merkittävästi lyhentänyt käsittelyaikojaan viimeisen 2 vuoden aikana, puolittanut ne. Ja siinä on takana juuri se, että oikeusministeriö on pystynyt ruuhkan purkamiseen. Kiitos myös eduskunnan osoittamaan lisätuomarin virkoja. Nyt sitten nähdään, että pystytään, kun tämä on ollut tehokasta työtä, jolla käsittelyaikoja on saatu merkittävästi lyhenemään, niin pystytäänkö pitämään jatkossakin tämä resurssi siellä vai onko niin, että meidän täytyy tiukassa taloudellisessa tilanteessa
se ruuhkan purku resursseja vähentää. Tällä hetkellä vakuutusoikeuteen ei tule paljon juttuja sen takia, että sitä edeltävässä lautakuntavaiheessa on suma. Ja tämä on kyllä hyvin vakava asia, josta eduskunnan oikeusasiamies viimeksi tällä viikolla puhui hyvin vakavia sanoja, mutta todella se osuus tästä ketjusta ei kuulu oikeusministeriölle. Ja vielä yksi lisäkysymys, edustaja Guzenina Richardson. Arvoisa puhemies, erityisesti työ- ja elinkeinotoimistojen palvelut kärsivät nyt radikaalista henkilöstön vähentämistoimista. Ja onkin aika ristiriitaista, että samaan aikaan kun valtion tuottavuusohjelmaan sovelletaan sitten sinne TE-keskuksiin, samaan aikaan siellä tuntuu myöskin rahojen tulo ehtyneen valtion puolelta. TE-keskukset ovat huhtikuun lopussa ilmoittaneet lisämäärärahatarpeeksi noin 60 miljoonaa euroa tälle vuodelle. Nythän täällä on siirretty momentilta toiselle rahaa ja lisätty 19 miljoonalla eurolla sitten näitä TE-keskuksille määrättyjä varoja. Kuitenkin kolmen TE-keskuksen alueella tilanne on erityisen vaikea. He ovat todenneet, että tästä raha-asian valiokunnan päätöksestä huolimatta, joka tehtiin 13.5., he eivät pysty enää tekemään uusia päätöksiä kesäkuun lopun jälkeen. Tämä siis aiheuttaa sen, että minuutti on mennyt. Nämä TE-keskukset eivät pysty työllistämään enempää. Mitä hallitus aikoo tehdä? Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies, tässä täytyy erottaa TE-toimistojen määrärahat, jotka määräävät henkilöstön määrän. Ja sitten nämä 60 miljoonaa, ne liittyvät itse asiassa työllistämismäärärahoihin, toisin sanoen rahaa, jota tarvitaan työvoimakoulutukseen ja tukityöllistämiseen. Tässä 60 miljoonaa on se määräraha, jota TE-keskukset arvioivat, että momentille 51 tarvitaan lisää tänä vuonna. Ja olemme nyt siirtäneet 19 miljoonaa, tarvitaan vähän päälle 40 miljoonaa. Tällä hetkellä käymme keskustelua siitä, mistä nämä rahat löytyvät. Ja hallitus on sitoutunut siihen, että yksikään TE-keskus ei joudu tilanteeseen, jossa tulee tilanne, että ei voida tehdä uusia päätöksiä sen takia, että rahoitusta ei ole saatavilla. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Tenilä. Uusliberalismin vahvistumisen myötä, uusliberalismi ajaa valtiota alas, on vähennetty myös valtion vastuuta työllistämisestä. Valtion työllisyysrahoilla työllistettyjen määrä on pudonnut puoleen siitä, mitä se oli 90-luvulla. Ja tämä meno jatkui kyllä myös sosiaalidemokraattien kaudella siellä työministeriössä. Edustaja Filatov ministerinä leikkasi näitä tukirahoja, tukityöllistämisen rahoja useilla 10 miljoonilla ja noin 4000 tukityöllistetyllä. Nyt demarit on tullut tuntoihinsa ja se on minusta hyvä. Nyt päästään yhdessä painamaan lisää rahaa työllistämistoimiin. Mutta hallitus, täysin toimeton, tämän budjettiesityksen mukaan, joka on edelleen pohjana, tukityöllistettyjen, valtion rahoilla työllistettyjen määrä putoaa 10 000 tänä vuonna viime vuoteen verrattuna. Työttömyys kasvaa ja te vaan katsotte sivusta. Katsella seuraatte, kun työttömyys lisääntyy ja yleisiä vetoomuksia esitätte, että työllistäkää hyvät ihmiset siellä yrityksissä ja muualla. Minuutti. Työllistäkää itse, koska se lisäbudjetti tulee. Ministeri Cronberg. Arvoisa puhemies, on aivan selvää, että tukityöllistettyjen määrä suhteessa 90-lukuun on laskenut. Meillä on tällä hetkellä työvoimapoliittisissa toimenpiteissä yli 80 000 henkeä, mikä on kohtuullinen määrä. On aivan selvää, että tukityöllistämistä ollaan vähennetty sen takia, koska painopistettä on siirretty koulutukseen. Meillä on huomattavasti enemmän satsattu tällä hetkellä koulutukseen siten, että lomautettuja voidaan kouluttaa. Ja jos katsotaan tätä 80 000 määrää, niin tänään oli Ruotsin ja Suomen hallituksen yhteiskokous, jossa Ruotsin työministeri totesi, että heillä väestö on kaksinkertainen määrä, työttömyysprosentit samat kuin Suomessa, niin heillä on tuen piirissä ainoastaan 70 000 henkeä. 80 000 henkeä on kohtuullinen määrä. Olemme siirtäneet vain tärkeysjärjestystä koulutuksen piiriin. Ja lisää kysymyksiä on mahdollisuus, V-painike ja ylös. Edustaja Tenille lisäkysymys. Arvoisa puhemies, te ette tunne budjetin sisältöä, tai sitten meillä on ihan eri budjetit käytössä. Tässä kirjassa sanotaan, että myös koulutuksessa olevien määrä putoaa viime vuoteen verrattuna jopa lähes 1 000. Siis tämähän on ihan eri asia, mitä te puhutte.
teillä on joku toiveet, mutta te ette vastaa kysymykseeni. Tuleeko lisäbudjettia, oli nämä numerot mitä hyvänsä, koska työttömyys kasvaa jyrkästi. Stoalaisella rauhallisuudella te vaan selittelette, että paremminhan me hoidetaan kuin Ruotsi. Sekään ei muuten pidä paikkaa, jos tarkkaan aletaan katsomaan. Ruotsissa on monia järjestelmiä, joilla työllistetään. Mutta tuleeko lisäbudjettia, jota me vaadimme yhdessä nyt sosiaalidemokraattien kanssa, jotka ovat tulleet vasemmistoliiton linjalle onneksi tässä vaiheessa sentään. Tuleeko lisäbudjettia? Ministeri Grumberi. Arvoisa puhemies, hallitus on sitoutunut siihen, että TE-keskusten vaatimat 60 miljoonaa löytyy. Ja ne löytyvät ajoissa. Kysymys ei ole relevantti siitä, millä tavalla se ratkaistaan. Yksi vaihtoehto on lisäbudjetti, toinen vaihtoehto on, että rahoitus löytyy muuta. Olemme sitoutuneet siihen, että tarve tyydytetään. Ei varmasti tyydytä näillä. Edustaja Filatov, lisäkysymys. Ensiksi haluaisin sanoa edustaja Tennilälle, että silloin kun sosiaalidemokraatit olivat hallituksessa ja työministeriö oli meidän salkkumme, niin silloin se osuus, joka työttömistä oli aktiivitoimien piirissä, kasvoi koko ajan. Silloin samaan aikaan työttömyys laski, esimerkiksi nuorisotyöttömyys laski 1/3 siitä, mitä se oli pahimpina vuosina, ja nyt se on ikävä kyllä kääntynyt takaisin. Mutta tähän työvoimatoimistojen rahoitusongelmaan. Kun meillä kuitenkin eduskunta säätelee budjetin ja siitä päätetään täällä, niin miksi te ette voi tuoda sitä lisäbudjettia, jossa päätetään, että TE-keskukset saavat lisää rahaa? Koska tällä hetkellä ne elävät näiden epämääräisten hallitusten lupausten piirissä, mutta kunnon virkamies ei voi ylittää budjettiansa, jos ei hänellä ole siihen eduskunnan päätöstä. Koska eduskunta päättää, minkä verran milläkin momentilla mihinkin tarkoitukseen on rahaa. Ja haluaisin kysyä, että jos tuo lisäbudjetti tulee vasta syksyllä, niin kun te tunnette hyvin TE-keskusten järjestelmän, koulutus ei synny yhdessä yössä, se on kilpailutettava. Ne rahat ovat käytössä marras-joulukuussa, niin eikö ole aivan järjetöntä hidastella tämän asian kanssa? Ministeri Grumberi. Juuri tästä syystä, että lisäbudjetti syksyllä tarkoittaisi sitä, että rahat ovat vasta käytössä loka-marraskuussa, pyrimme ratkaisemaan nämä kysymykset nyt. Tilanne on se, että meillä on tällä hetkellä Euroopan sosiaalirahaston rahaa käyttämättä. Meillä on huoli siitä, että nämä rahat jäävät käyttämättä, ja sen takia selvitämme sitä, että mitenkä näitä rahoja voidaan tässä tilanteessa käyttää, ja siihen on tällä hetkellä valmiuksia. Edustaja Kallis, lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, ministeri Grumberg, te lupasitte äsken aika paljon. Te sanoitte, että tarve tyydytetään. Se on paljon luvattu. Tällä hetkellä on kuitenkin henkilöitä, joiden tarpeita ei tyydytetä sen takia, että ei ole rahaa. Ja te sanotte täällä, että tarve tyydytetään. Nyt te joudutte vastaamaan siitä. Meillä on työttömiä, jotka eivät ole päässeet koulutukseen, joille ei ole tukityöllisyyttä järjestetty, ja te sanotte, että tarve tyydytetään. Ja se tarpeiden tyydyttäminen edellyttää, että on riittävästi rahaa, ja sitä ei ole. Ja minä nyt oletan, että kun te eduskunnan edessä olette näin sanonut, niin te huolehditte myöskin siitä, että tämä teidän lupauksenne toteutuu. Voinko semmoisia viestejä lähettää kentälle? Ministeri Grumberg. Arvoisa puhemies, totean sen, että TE-keskusten esittämä tarve, joka tällä hetkellä on 60 miljoonaa tälle vuodelle, että hallitus on sitoutunut siihen, että ne rahat löydetään. Se voi olla, että se ei riitä siinä mielessä, jos tavoite olisi, että jokaiselle työttömälle olisi rahoitus. Tämä on TE-keskukset ja TE-toimistot, jotka arvioivat, onko motivaatiota, mistä löytyy tukityöllistämispaikka ja miten sitä edistetään. Tässä nimenomaan lähtökohta on se, että pyrimme estämään sen, että työttömyys kasvaa. Ja lähtökohtana on tietenkin se, että uusia työpaikkoja pitää luoda. Se on se ensisijainen lähtökohta. Toinen on sitten se, että lomautukset pysäytetään lomautukseen, jossa työsuhde säilyy. Ja kolmanneksi tulee luonnollisesti se, että työllisyysmäärärahoja lisätään. Tässä olemme sitoutuneet siihen. 60 miljoonaan TE-keskusten oma arvio. Edustaja Sarkomaa, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, mielestäni on erinomaista, että hallitus on ottanut painopisteekseen sen, että työttömyyttä ei päästä karkaamaan. Ja on tehty ennakoivasti niitä toimia, että erityisesti nuoret pääsisivät koulutukseen.
selkeä suunnanmuutos on tapahtunut viime vuosista siinä, että ammatillisen koulutuksen aloituspaikkoja on lisätty, oppisopimukseen on tullut voimavaroja työpajatoimintaan, ja aivan erinomaista kiitosta ansaitsee se, että yhteistyötä on tehty ministeriöiden kesken, opetusministeriö, työministeriö ja myöskin kulttuuriministeriö on ollut mukana, että ollaan yhdistetty voimavaroja. Myöskin etsivä nuorisotyö on hyvä tulos tästä työstä, ja kysynkin nyt, vastaako vaikka työministeri tai opetusministeri, miten nämä toimet, joita yhteistyöllä on tehty, miten ne on edenneet, ja aikooko hallitus vielä kaavailla lisävoimavaroja esimerkiksi ammatilliseen koulutukseen, mutta se on sanottava, että nyt todellakin nuoret pääsevät paremmin koulutukseen, kun tehtiin suunnanmuutos siinä, että ei jätetty nuoria ilman aloituspaikkoja. Ministeri Virkkunen. Niin, arvoisa puhemies, asia on juuri näin, kuten edustaja Sarkomaa toi esiin, että nuorille on erittäin paljon lisätty koulutusmahdollisuuksia tämän hallituksen aikana, ja tavoitehan on se, että koko perusopetuksen päättävä ikäluokka jatkaa toiselle asteelle, ja siinä on onnistuttu erittäin hyvin, ja sehän on tulevan syrjäytymisen ehkäisyn kannalta se kaikkein tärkein kysymys, että nyt lähes 100% nuorista jo pääsee toiselle asteelle, koska olemme lisänneet 7000 aloituspaikkaa ammatilliseen koulutukseen, ja tämän vuoden ensimmäisessä lisäbudjetissahan näitä paikkoja lisättiin. Se, mihin selvästi täytyy jatkossa kiinnittää enemmän huomiota, ja johon hallitus on kiinnittänyt huomiota, on tämä ohjaus, että nuoria osattaisiin paremmin henkilökohtaisesti ohjata heille soveltuville aloille ja opintoihin, ja tänä vuonna muun muassa tuo ammattistartti tullaan nyt vakinaistamaan, joka on osoittautunut hyväksi keinoksi silloin, kun nuoret miettivät vielä sitä omaa koulutussuuntautumistaan. Ja vielä ministeri Grunberg. Puhemies, vastaan tähän toisen osion, joka koskee nimenomaan nuorten tukityöllistämistä. Me panostimme viime vuonna 18 miljoonaa euroa enemmän kuin edellisvuonna nimenomaan nuorten tukityöllistämiseen, ja se on johtanut siihen, että vaikka tänä päivänä näyttää siltä, että nuorten työttömyys on lisääntynyt 10 000:lla, se on suuri luku ja se on huolestuttava luku, mutta ilman näitä toimia viime vuonna niin se olisi ollut huomattavasti suurempi. Ja tällä hetkellä Suomen nuorisotyöttömyys on tässä talouskriisissä kuitenkin Euroopan unionin alhaisimpia. Edustaja Martti Korhonen, lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, tämä keskustelu on vähän surullista kuulla ja kuunnella teidän nyt saamattomuutta. Ei tästä mihinkään muuhun johtopäätökseen pääse. Se juna menee nyt, se työttömyysjuna, ja se menee nopeasti. Ja te ajatte resinalla perässä ilman, että kummassakin päässä on pumppaamassa ihmisiä. Teillä on joku kuvitelma siitä, että työttömyysongelma olisi tässä ja nyt se olisi pysähtynyt tähän. Eihän tämä pidä paikkaansa. Jos te otatte signaaleja ja viestejä vastaan kunnista, siellä kunnat, kaupungit tekee päätöksiä, ei palkata sijaisia, ei palkata määräaikaisia. Siellä tehdään lomauttamispäätöksiä pikkuhiljaa yhä enempi ja enempi. Mäpä kysyn, ministeri Grunberg, mikä teidän kuvanne on meidän telakkateollisuudesta? Mitä siellä on tapahtumassa? Mikä on se työttömien määrä, johon se ketju johtaa? Minä väitän, että siellä on 70 000 työtöntä, jos te istutte kuin tatit paikallanne. Ja se on todella surullista, jos tämä on tämä tilanne tämmöinen, että ei aktiivisesti lähdetä hakemaan valmistautumista tulevaisuuteen, vaan te höpötätte, ikävä kyllä tätä sanaa pitää sanoa, mitä on tehty ja miten tilanne olisi, jos emme olisi tehneet. Ministeri Grunberg, mitä te aiotte tehdä, milloin lisätalousarvio, milloin rahat, jotta päästään toimiin? Ministeri Grunberg. Arvoisa puheenjohtaja, hallitus on tukenut nimenomaan telakkateollisuutta ja tällä hetkellä tämmöistä työttömyyslukua ei ole näkyvissä. On aivan totta, että työttömyys lisääntyy. Eri arvioiden mukaan lähdemme siitä tällä hetkellä, että ensi vuonna työttömyys on 310-320 000. Se voi olla suurempi, mutta nämä on niitä lukuja, jotka perustuvat valtiovarainministeriön talouskasvuennusteisiin ja meidän omiin ennusteisiin. Olemme myös varautuneet suurempaan työttömyyteen. Siitä on tehty valmiussuunnitelmia, mutta lähtökohta on se, että seuraamme kehitystä, olemme ennakoivasti edellä ja kuten sanoin, niin olemme sitoutuneet siihen, että TE-keskusten tarpeet tyydytetään. Edustaja Manninen, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, työttömyys on erittäin vakava kysymys ja se tarvitsee lisää rahaa. Ja kun täällä on eduskunnan edessä luvattu, että ne 60 miljoonaa tulee, niin siihen on syytä uskoa. Voi myöskin varmaan luvata, että lisäbudjettikin tulee, kunhan valtiovarainministeriö saa paperinsa järjestykseen. Milloin se aika tulee, niin siitä ei ole ihan varmaa, mutta kun se tulee ja rahat luvataan, niin silloinhan asia on pääosin hoidettu. Mutta on tärkeää tietysti kohdentaa myöskin muuhun kuin näihin työllisyystukirahoihin määrärahoja.
ja sellaisiin kohteisiin, jotka työllistävät erittäin hyvin. Ja tällainen on kestävä metsätalous, niin sanottu Kemera-rahoitus. Ja kysyn ministeri Anttilalta, mikä on Kemera-rahoituksen osalta tilanne ja paljonko siellä tarvitaan lisärahaa, että useampi tuhat henkilöä voidaan syksyllä työllistää? Ministeri Anttila. Arvoisa puhemies, on aivan totta, että Kemera-rahat ovat kulumassa loppuun. Syyskuun alkuun mennessä sellainen väliaikatilanne meillä on tällä hetkellä ja arvio noin 10-15 miljoonan euron lisätarpeesta. Ja nämä Kemera-rahat ovat tällä hetkellä sen takia erittäin tärkeitä, että ne ylläpitävät edes sitä jonkin asteista toimintaa siellä metsissä. Nyt kun puu muuten ei liiku, niin nämä koneyrittäjät, jotka siellä ovat aikaisemmin ollut puita kaatamassa, niin pystyvät toivon mukaan nyt sitten tätä kautta työllistymään. Eli meillä on myöskin lisämäärärahatarve ja tämä on kyllä valtiovarainministeriönkin tiedossa. Edustaja Viitanen, lisäkysymys. Arvoisa herra puhemies, minusta kyllä tuntuu, että hallitus nyt suhtautuu aivan liian kevyesti tähän asiaan, ja minä olen myös huolestunut siitä, että kun kuuntelee esimerkiksi kokoomuksen äänenpainoa, täällä edustaja Sarkomaa kertoo, kuinka kaikki on niin erinomaista. Mielestäni silloin tilanne ei todellakaan ole erinomaista, jos esimerkiksi Pirkanmaalla nuorisotyöttömien määrä on noussut 77%, ja esimerkiksi Pirkanmaalla lähikoulutukseen hakevista vain 6% pääsee tässä tilanteessa sinne, niin onko kaikki nyt niin erinomaista, arvoisa kokoomus ja arvoisa hallitus? Tässä kuulimme äsken aika mielenkiintoisen ja fantastisen selityksen tälle asialle edustaja Manniselta, että kyllähän asia hoidetaan, kunhan ministeri Katainen saa paperinsa järjestykseen. Minä nyt kysyn teiltä, pääministerin sijainen, arvoisa ministeri Lehtomäki, aiotteko te nyt huolehtia siitä, että pääministeripuolueen voimalla te huolehditte siitä, että kokoomuksen valtiovarainministeri Katainen saa paperinsa järjestykseen, ja me saamme sen lisätalousarvion, jota muun muassa keskustan puolelta puoluesihteerikin on kaivannut, aivan kuten oppositio. Eli tulevatko minuutti paperit järjestykseen? Ministeri Lehtomäki. Puhemies, hallituskin tänään harjoittaa hieman tuottavuusohjelmaa ja valitettavasti meillä on semmoinen rivi senioriministereitä pois, että valitettavasti minua ei voi pääministerin sijaiseksi kutsua, vaikka se muuten ehkä hienolta tuntuisikin. Niin kyllä me kuitenkin aiomme tukea valtiovarainministeriötä, että se saa paperinsa järjestykseen. Tämän kysymysjakson lopuksi keskustelu aloittaja edustaja Tennilä, lisäkysymys. Arvoisa puhemies, arvoisa työministeri, panen merkille, että teidän arvionne työttömyyden kehityksestä muuttuu koko ajan. Te itse teette arvion nyt, joka on 320 000, siinä on taas 10 000 enemmän kuin mitä te viimeksi täällä arvioitte. Eli joka kuukausi te lisäätte arviota työttömyyden huipusta 10 000. Yhtä kaikki, 320 000 työtöntä. Uskon, että arvionne on nyt realistinen. On se hirvittävä työttömien määrä. Ja te vaan stoalaisella rauhallisuudella toteatte, että kaikki on tehty, enempää ei voi tehdä. Vaikka 10 000 putoaa valtion suoraan työllistämien ja koulutukseen panevien määrä viime vuodesta, jolla oli vielä niin kuin sanotaan hyvä työllisyysvuosi. Teidänhän pitäisi huutaa ja kirkua ja vaatia, mutta onko se niin, että tämä TEMMI oli liian iso systeemi, että sinne hukkui tämmöinen pieni juttu kuin työttömyys, pantiin vielä tämmöisen pienen puolueen kiltti ministeri katsomaan niiden asioiden perään ja nyt ne on ne muut asiat etusijalla. Näinkö se kävi? Ministeri Cronberg. Edustaja Tennilän käsitys siitä, että huuto tässä tilanteessa auttaisi, on mielestäni väärä. Me panostamme toimenpiteisiin siten, että todella löydämme sen rahoituksen, joka tänä vuonna on tarpeen. On aivan totta, että työllisyysarviot muuttuvat koko ajan. Se on tässä talouskriisissä yksi olennainen ulottuvuus, johon täytyy varautua. Me seuraamme talouskasvuennusteita sekä TEMissä että valtiovarainministeriössä, ja nämä määrittelevät sitten arviot työllisyydestä. Tällä hetkellä niin on erittäin vaikea arvioida ensi vuoden työllisyyslukuja, mutta olemme varautuneet siihen, että ensi vuonna lisäämme vastaavasti. Me, kuten sanoin, tänä vuonna lisäämme niin, että 60 miljoonaa tulee tämän vuoden tarpeisiin. Se riittää TE-keskusten arvioiden mukaan. Ensi vuonna lisäämme lisää. Mutta haluan muistuttaa edustaja Tennilää siitä, että kun puhutaan 10 000 tukityöllistämisen vähenemisestä, niin se on verrattuna tämän vuoden alkuperäiseen budjettiin. Tätä on lisätty jo 40 miljoonalla, jossa suuri osa menee nimenomaan tukityöllistämiseen. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, Suomi on
rauhan turvaamisen suurvalta. Olemme olleet menestyksellisesti mukana monien kriisien rauhoittamisessa. Tältä kannalta katsoen olemme kuulleet erittäin ikäviä uutisia tällä viikolla. Muun muassa television kertomana MTV3 siitä, että Suomi olisi tulossa vähän häntä koipien välissä pois Tsadin operaatiosta. Siellä tilanne on se, että on miljoonien pakolaisongelma ja satoja tuhansia kuolleita. Tämä operaatio on erittäin tärkeä. Hämmästyksekseni huomasin, että syy sille, että Suomi joutuisi jättämään tämän rauhanturvaoperaation, on se, että polttoainehuolto ei toimi ennen sadekautta. Se on masentava uutinen, joka tarkoittaa sitä, että avustustoiminta, muun muassa kirkon ulkomaanapu, jää tyhjilleen, ei voida suojata näitä kuljetuksia, humanitaarisia kuljetuksia. Ja jää kysymään, että miten tässä nyt näin kävi? Miten, arvoisa puolustusministeri, saattoi tässä operaatiossa käydä niin, että olemme tulossa häntä koipien välissä kotiin? Ministeri Häkämies. Häntä koipien välissä Tsadista pois. Silloin kun eduskunta käsitteli selontekoa, jossa esitettiin mukaanmenoa tähän YK:n Tsadin operaatioon selonteossa ja täällä käydyssä keskustelussa, me molemmat korostimme, että siellä toimitaan vaativissa olosuhteissa. Tämä paikka sijaitsee logistisesti haastavassa paikassa ja niin edelleen. Eli olosuhteet ovat hyvin vaativat. Toisekseen tuo ilmoitus tuotiin ulkoasiainvaliokunnalle tällä viikolla, kun oli useiden viikkojen jälkeen nähtävissä se, että ennen sadekautta tuohon tukikohtaan ei YK:n toimesta pystyttäisi toimittamaan polttoainetta sadekauden ajaksi. Edustaja Heinäluoma, turvallisuus, terveysturvallisuus ja muu turvallisuus on aina ensisijainen rauhanturvaajien toiminnasta päätettäessä. Teimme YK:lle selväksi, että nuo polttoainetäydennykset tulee tehdä ennen sadekauden alkamista. Nyt YK on vakuuttanut meidät, johtovaltio Irlanti on vakuuttanut, että näin tapahtuu ensi viikon loppuun mennessä. Jos näin ei tapahdu, silloin joudumme harkitsemaan osittaista evakuointia ja tuolle leirille jää vain vartiostohenkilöstö tuon polttoainepulan vuoksi. Tässä se tarina on. On mahdollisuus lisäkysymyksiin. V-painike ja ylös. Edustaja Heinäluoma. Ministerin kuvaus ilmeisesti todellakin vastaa tosiasioita, niin kuin yleensäkin ministerin kuvaus. Mutta tässä jää jäljelle siis se kysymys, että todellakin on käynyt niin, että polttoainehuolto ei toimi. Ja sen takia tämä osasto, sekä Suomi että Irlanti, on tilanteessa, että se ei voi jatkaa toimintaansa. Nyt ministeri mainitsi, että syy olisi YK, että YK ei pysty huolehtimaan tästä. Kysyn, kuinka kauan tämä ongelma ollut tiedossa, että tämmöinen tilanne saattaa syntyä, mistä johtuu, että YK ei pysty huolehtimaan näistä kuljetuksista, ja oliko meillä mitään varasuunnitelmaa, että voitaisiin niinkin yksinkertainen asia kuin polttoainehuolto huolehtia tällä alueella. Eli onko ministeriössä ryhdytty toimenpiteisiin, että voitaisiin korvata tämä tietysti joukoille täysin välttämätön liikkumiseen liittyvä edellytys kuin, että on polttoainetta käytettävissä. Onko meidän puolta tehty kaikki mahdollinen, jotta meidän miehet voi olla turvallisesti tekemässä tätä vartiointi- ja suojatehtävänsä, ja jotta myös tämä humanitaarinen apu saadaan perille kirkon ulkomaanavun toimista. Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, YK:ssa vastaavan tyyppisistä tehtävistä huolehtii siviiliorganisaatio, ja valitettavasti tämän tyyppistä ongelmaa on ollut havaittavissa aiemmin. Se tuotiin myös selonteon käsittelyn yhteydessä esille. Onko tehty kaikki mahdollinen? Mielestäni on. Suomalaiset joukot ovat itse pyrkineet täydentämään tuota polttoainettaan. Me olemme erittäin voimakkaasti toimineet eri tasoilla YK:n suuntaan, koska minä kuitenkin uskon ja toivon, että tämä asia saadaan ratkaistua ensi viikon loppuun mennessä. Ja tämän lisäksi olemme toki tehneet sitten evakuointisuunnitelman, jos näin ei tapahdu, koska on ihan ilman muuta selvää, että jos suomalaiset joukot jätettäisiin sinne eristyksiin sadekauden ajaksi ilman polttoainetta, niin silloin täällä kyselytunnilla puhuttaisiin ihan muusta. Lisäkysymys, edustaja Laukkanen. Puhemies, onhan se tietysti aika uskomatonta, jos tämä polttoainekysymys muodostuu syyksi, että sieltä lähdetään pois. Kyllä yhdyn täysin edustaja Heinäluoman kysymyksen perusteluosaan, että tullaan vähän niin kuin häntä koipien välissä. Eduskunta arvioi silloin, että olosuhteet ovat ääriolosuhteet, minne lähdetään. Ollaanko nyt jo valmiit tekemään johtopäätös siitä, että päätös Suomen lähtemisen Tsariin oli väärä? Ja nyt toinen kysymys, arvoisa puhemies, jos sallitte, haluan osoittaa ulkoministeri Stubille. Te tapasitte vastikään Yhdysvaltain ulkoministeri Clintonin. Keskustelitteko te siellä
Afganistanin kysymyksestä, ja syntyykö siinä mahdollisesti jotain sen kaltaista uutta näkökulmaa, joka tarkoittaa sitä, että Suomen myöskin Afganistanin vaalien jälkeen olisi harkittava uudelleen Afganistanin panostusta esimerkiksi joukkojen lisäämisen osalta siellä. Se liittyy hyvin keskeisellä tavalla Suomen panokseen koko tämän, tämän kriisinhallintaan, mitä tehtäviä on tällä hetkellä maailmalla. Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, voi olla, että polttoaineasia tuntuu kovin vähäpätäiseltä täältä Suomesta, jossa bensatankit ovat tuossa vieressä. Siellä toimitaan vaikeissa olosuhteissa ja myöskin, niin kuin totesin, niin YK irtisanoi aiemmat polttoainesopimukset joitakin aikoja sitten, ja tätä uutta systeemiä ei ole saatu pelaamaan. Tässä tuo syy. Miten tähän sitten pitää reagoida? Mielestäni juuri tällä tavalla, että tehdään kaikki voitava, jotta tämä nyt täällä pieneltä tuntuva ongelma saadaan voitetuksi. Meillä on sitoumukset YK:ta kohtaan, meillä on sitoumukset Irlantia, joka on johtovaltio. Emme me ole sieltä lähtemässä neuvotteluteitse pois hätäisesti tai häntä koipien välissä. Mutta jos kaikkien näiden yritysten jälkeen tilanne johtaa tuohon johtopäätökseen, niin mielestäni meidän täytyy toimia vastuullisesti ja määräaikaisesti osittain evakuoida joukot. Ministeri Stubb. Arvoisa puhemies, edustaja Laukkaselle kaksi huomiota. Ensimmäinen, Afganistanista keskustelimme asiasta ulkoministeri Clintonin kanssa. Hän kiitti Suomea erinomaisesta ja tärkeästä panoksesta Afganistanissa. Lisäämisestä ja vähentämisestä ei ollut missään nimessä kyse. Toinen huomio Chadista. Viimeksi eilen suurlähettiläs Jarmo Viinanen on keskustellut YK:n kriisinhallinnasta vastaavan apulaispääsihteerin kanssa ja tehnyt selväksi ne tarpeet, mitkä meidän joukoilla siellä on. Suurin ongelma tällä hetkellä on se, että YK ei ole saanut omaa koneistoa toimimaan samalla tavalla, jolla EU sen sai Chadissa. Meillä ensisijaisesti on kyse omien sotilaiden rauhanturvaajien turvallisuudesta. Toissijaisesti sitten mietitään vararatkaisuja. Häntä koipien välissä sieltä ei tulla pois. Ja vielä yksi lisäkysymys, edustaja Akaan-Penttilä. Minusta ministerit molemmat ovat menetelleet ihan oikein tässä asiassa. Silloin kun tämä Chadin päätös alun perin tehtiin, niin sehän tehtiin hyvin herkällä tunnolla ajatellen, että siellä on erityisen paljon koviakin vaikeuksia. Ja silloinhan takaraivos on ajatus, että sieltä mahdollisesti joudutaan tulemaan pois yllättävällä tavalla. Silloin ei kyllä polttoaineista puhuttu mitään, että se on tässä yllätys, mutta sehän nyt ei ole meidän ministereiden vika, että siellä polttoaine loppuu. Viisas päätös tämä teiltä on. Ja mun kysymykseni on vaan niin, että näyttääkö siltä, että sadekauden jälkeen sinne ilman muuta palataan, vai onko siihen kerääntymässä jotain muitakin pilviä päälle? Ministeri Häkämies. Puhemies, kyllä ensimmäinen lähtökohta ja toive on se, että niin kuin olen todennut aikaisemmin, että tämä ongelma saadaan hoidettua ja toiminta voisi edetä suunnitellusti. Näin uskon, että tapahtuu. Mikäli sitten joudutaan tähän varasuunnitelmaan turvautumaan, niin varmasti lähtökohta on, että sadekauden jälkeen sinne palataan, mutta toki siinä aikana täytyy sitten nämä ongelmat saada voitetuksi. Kaiken kaikkiaan mielestäni tätä ei kannata liiaksi suurennella. Kriisinhallintaoperaatiot eri puolilla maailmaa ovat erittäin vaativia. Logistiikka, huolto, terveyshuolto ja sitten tämä tietysti tämä pääasia. Me tiedämme, että Afrikassa sillä lähialueella turvallisuustilanne on kiristynyt. Sudanin tilanne on myöskin lähivuosina erittäin haastava, eli kyllä siellä tarve rauhanturvaa toiminnalle on kiistaton, ja mielelläni näkisin, että tätä YK-operaatiota Suomi siellä olisi mukana pitkäjänteisesti. Viimeinen lisäkysymys tähän keskusteluosuuteen, edustaja Heinäluoma. Arvoisa puhemies, todellakin ei varmaankaan polttoainehuollon ongelmat ole meidän ministereiden vikoja, mutta yhtä selvää tietysti on, että jos sieltä joudutaan tulemaan pois, niin onhan se iso takaisku ja erittäin nolo asia, ja se on suuri asia tämän humanitaarisen tilanteen kannalta. Ja kysymys kuuluu, mitä tässä tilanteessa voidaan tehdä. Meillä on tuoreeltaan harjoiteltu ilmatankkausta, jossa meidän hävittäjät saavat polttoainetäydennyksen ilmassa, ja siihen käytetään paljon energiaa ja varaa. Täällä mainittiin, että ulkoministeri Stubb on ollut Yhdysvalloissa ja tavannut myös Yhdysvaltain ulkoministeri Hillary Clintonin. Kysyn, ministeri Stubb, otitteko siellä esille mahdollisuutta, että Yhdysvallat, jolla on paljon teknologiaa hallussaan, voisi auttaa tässä polttoainehuoltoasiassa? Tämähän ei ole ylitsekäämätön asia saada muutama 100 kilometriä polttoainetta toimitettua, jos on vain kalusto olemassa. Ministeri Stubb. Arvoisa puhemies, en ottanut tätä asiaa esille. Kyseessä on YK-operaatio ja tämän tyyppisiin yksityiskohtiin ei vieraan vallan kanssa
omassa operaatiossa mennä. Eli tämä on YK vastuulla, me toimimme siellä yhdessä Irlannin kanssa. En ottanut asiaa esille ulkoministeri Clintonin kanssa. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Otetaan seuraava kysymys. Riksdagsledamot Henriksson. Talman, en liten annan typ av säkerhetsfråga. Med våren så kommer också båtsäsongen och lika naturligt som det att vi är måna om att göra saker för trafiksäkerheten så borde det vara att också öka säkerheten till havs och sjöss. Varje sommar så sker det många olyckor där båtar är inblandade, också mindre båtar, inte enbart muskelbåtar. Ett sätt att öka sjösäkerheten då det gäller just småbåtar så kunde vara att utrusta ruddbåtar och andra småbåtar som saknar lanternor med reflexer. Därför så vill jag också ställa frågan till minister Vehviläinen. Har man på trafikministeriet funderat på möjligheten att göra det obligatoriskt med reflexutrustning på ruddbåtar och andra småbåtar? Lyhyesti suomeksi, arvoisa puhemies. Venekausi on alkamassa ja yhtä luonnollista kuin on ajatella, miten voimme edistää tieliikenneturvallisuutta, niin olisi myös mietittävä, miten voimme edistää turvallisuuden lisäämistä merellä ja sisävesillä. Joka kesä sattuu monta onnettomuutta ja aina ei ole kyse muskeliveneiden aiheuttamista tapaturmista. Yksi tapa lisätä veneturvallisuutta voisi olla soutuveneiden sekä muiden pienten veneiden varustaminen heijastimilla. Veneilijät liikkuvat usein myös ilta- ja yöaikaan ja pienistä veneistä puuttuu usein kulkuvalot. Siksi kysynkin ministeri Vehviläiseltä, onko liikeministeriössä pohdittu mahdollisuutta, että soutuveneet ja muut pienet veneet tulisi varustaa heijastimilla? Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, kieltämättä en tunne, että olisi pohdittu, mutta tässä näin talonpoikaisesti kyllä ajattelen, että kun kesäaikaa meillä nyt on erityisen valoisaa, niin ne heijastimet ei välttämättä ole niin hyödyllisiä ainakaan tuolla sisävesillä ja pienveneiden osalta, mutta tämä kokonaisuudessaan veneiden ja veneilyyn liittyvä turvallisuuskysymys on äärimmäisen tärkeä ja siihen tietysti liittyy muun muassa tässäkin salissa jo kymmenkunta vuotta sitten päätetty tämä turvaliivien käyttö, että liiviä käytettäisiin ja noudatettaisiin kaikin puolin varovaisuutta. Siellä ei ole aina tyhjä tila, missä liikutaan ja sitten oma kysymyksen liittyy aina myös alkoholin käyttöön vesillä ja itse asiassa promille rajakysymykset kuuluvat oikeusministeri Braxille, mutta uskoisin, että tällä aika laajallakin arsenaalilla niin voitaisiin veneturvallisuutta kaiken kaikkiaan parantaa ja tietysti ne asenteet on ehkä se kaikista tärkein kysymys jokaisen veneilijän kohdalta. Yksi lisäkysymys, edustaja Karhu. Se puhemies, kysymykseni liittyy tähän veneilyn promillerajaan. Eli ministeri Braxille. Tästä on moneen kertaan tässäkin salissa puhuttu ja tuntuisi, että yksinkertainen tapa parantaa veneilyn turvallisuutta olisi alentaa se promilleraja yhdestä sinne 0,5, eli harmonisoida nämä promillerajat. Kysynkin, tullaanko näin tekemään, niin jos ei, niin minkä vuoksi veneilyssä on sallittu olla kohtuullisen vankassa humalassa? Ministeri Brax. Herra puhemies, nyt ensinnäkin nykyisessä laissakaan niin ei ole sallittua olla kohtuullisessa humalassa, jos se estää veneen hallitsemisen kaikissa tiloissa. Se on vasta toissijainen siellä se promilleraja. Kaikissa tilanteissa aina se, joka kuljettaa venettä nykyisenkin lain mukaan, hän ei saa olla niin humalassa ja se voi usein olla vähemmänkin humalassa, totta vie kuin 1 promille, että hän aina hallitsee sen veneen turvallisesti kaikissa tilanteissa. Ja tämä osa tästä pykälästä usein unohtuu, ja kansallekin lähtee väärä tieto siitä, että se olisi vain se 1 promille. Sitä tiukempi rajoitus on vielä siinä laissa jo nyt. Mutta sitten niin tie kuin vesiliikenteen promillerajoja, aivan kuten aikaisemminkin on kertonut, niin oikeusministeriön resurssit ja meidän henkilöstöpula on sellainen, että me vaalikauden lopussa pystymme selvittämään kokonaisuuden. Olemme ministeri Vehviläisen kanssa sopineet, että tässä yhteydessä muun muassa valmistuu arviot muun muassa Itävallasta siitä myös, mitä tieliikenteessä tarkoittaisi, jos nuorilla liikenteeseen vasta tulevilla olisi tiukemmat promillerajat kuin muilla. Itse asiassa itävaltalainen oikeusministerikollegani on tulossa kesäkuun alussa tänne vierailulle ja tämä on yksi vierailun teema. Tämä kysymys on tällä kertaa loppuun käsitelty. Otetaan seuraava kysymys, edustaja Kallis. Herra puhemies, viime päivinä on ollut keskustelua Pohjolan Voiman ja Fortumin
Fingridin osakkeista. Ja olen huomannut, että hallituksella on kyllä hyvin selkeä linja, kun aiotaan huolehtia siitä, tai pidetään tärkeänä, että ne pysyvät suomalaisissa käsissä. Ministeri Häkämies, te vastaatte omistajapolitiikasta, ja olette varmasti tietoinen siitä, mitä ministeri Pekkarinen on esittänyt ja mitä ministeri Katainen on esittänyt. Teidän pitäisi nyt tulla ulos ja sanoa, mikä on tässä paras ratkaisu, joka minun mielestäni on se, että se kaikkein luotettavin omistaja löytyy Suomen kansasta. Miten suhtaudutte siihen, että valtio ostaisi ainakin osaan, ehkä kaikki näistä nyt myyntiin tulevista osakkeista ja möisi ne edelleen kansalle? Silloin ne ovat luotettavissa käsissä. Ministeri Häkämies. Arvoisa puhemies, haluan korostaa ja alleviivata sitä, että tämän asian valmistelu on työ- ja elinkeinoministeri tai elinkeinoministeri Pekkarisen vastuulla. Hän varmasti valmistelee sitä asiaa totta kai niistä nuoteista, mitä EU meiltä edellyttää, ja EUhan edellyttää meiltä sitä, että tuottajien omistus Fingridissä tulee poistaa ja hoitaa muulla tavalla. Mitä vaihtoehtoja sitten tuon omistuksen hoitamiseen on, niin sitä juuri TEMissä varmasti selvitellään. Ministeri Pekkarinen on oman käsityksensä asiasta ilmaissut, ja aikanaan sitten kuulemme, mihin tässä päädytään. Muilta osin voi sanoa, että kun on kysymys yrityksistä, jotka on pörssistä listattu, niin kovin pitkälle menevä spekulointi ei varmaan ole suotavaa aika paikallaan, eli näin ollen niin hetkisen joudumme odottamaan, kun valmistelu TEMistä valmistuu, ja sitten hallitus varmasti keskuudessaan pääsee kyllä yhteisen näkemyksen taakse. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Otetaan seuraava kysymys. Edustaja Kaltiokumpu. Arvoisa puhemies, suomalaiset tunnetaan lainkuuliaisia, jotka haluavat noudattaa lakeja, jos yleinen oikeustaju hyväksyy seuraamusjärjestelmän ja kriminaalipolitiikan. Suuren yleisön keskuudessa on herättänyt suurta hämmennystä ja epäilyä se, että poliisi aikoo kiristää puuttumista aivan pieniin ylinopeuksiin. Liikenteeseen suunnitellaan uutta pisteytysjärjestelmää, jossa turvavyön käytön, kypärän käytön laiminlyönti, kännykkään puhuminen tai pieni ylinopeuskin voivat johtaa ajo-oikeuden menettämiseen. Poliisin tehtävänä on valvoa liikennettä ja parantaa liikenneturvallisuutta, mutta me tiedämme, että poliisilla ei ole tosiasiassa mahdollisuutta selvitä tämmöisestä työtaikasta. Samaan aikaan oikeusministeriö kehittelee uutta sähköiseen vankeusrangaistukseen käyttöönottoa, jossa vankeus suoritettaisiin kokonaan ilman vankeutta vapaudessa. Mitä toimia asianomaiset ministerit aikovat liikennevalvonnan ja vankeusrangaistusten suorittamisen osalta toteuttaa, ja pitävätkö julkisuudessa olevat tiedot paikkansa? Ministeri Brax. Arvoisa herra puhemies, on totta ja on lakivaliokunnalle kerrottu moneen kertaan, että hallitus itse asiassa kehysriihessä yhdessäkin sitoutui oikeusministeriön osalta pöytäkirjamerkinnällä siihen, että eduskunnalle tullaan tänä vuonna tuomaan vielä lakimuutos siitä, että voidaan ei suinkaan vapaudessa, vaan arestissa sähköisellä valvonnalla suorittaa vapausrangaistus. Tänään juuri puhuin kollegani Beatrice Askin kanssa Ruotsin kokemuksista, jotka ovat olleet erittäin hyviä. Rangaistus on koettu rangaistukseksi, mutta tämän rangaistuksen suorittaneet ihmiset ovat vankeja paremmin saaneet päihdekuntoutusta, jatkaneet työpaikassaan, opiskelleet, eivätkä ole samalla tavalla palanneet rikolliseen elämään. Tässä yhteydessä voidaan myös kiristää ja tullaankin kiristämään joiltakin osin sitä rangaistusta, joka taas on koettu liian lieväksi, eli yhdyskuntapalvelusta pelkästään. Eli tähän uudistukseen liittyy myös sellaisia osia, jotka päinvastoin, kun kysyjä vihjasi, niin tosiasiassa kiristävät rangaistustasoa. Ministeri Holmlund. Arvoisa puhemies, en ihan tarkkaan saa yksilöityä, mitä edustaja Kaltiokumpu kysyi nopeusvalvonnan osalta, mutta on tietysti tärkeää, että yksi keskeinen elementti poliisille on ylinopeuksien valvonta. Ja tältä osinhan meillä ollaan valmistelemassa sisäasiainministeriössä yhtenäistä ohjeistusta puuttumiskynnyksen osalta. Ehkä sen verran voisin todeta yleisesti ylinopeuksiin. Tutkimustiedon mukaan 80 kilometrin rajoitusalueella tapahtuva 3 kilometrin keskinopeuden aleneminen vähentää 7% henkilövahinkoja
henkilöonnettomuuksia ja liikennekuolemia 16%, eli tämäkin luku on varsin merkittävä. On tietysti tärkeää, että kohdennamme resurssit oikein ja riskikohteisiin, jolloin saamme tietysti parhaan vaikuttavuuden. Ja vielä ministeri Vehviläinen. Puhemies, tiedän sen, että erittäin paljon on julkisuudessa keskusteltu ja hämmennystä kansalaisten keskuudessa herättänyt nimenomaan se, että on ollut esillä, että tämmöiset lievemmät rikkomukset, kuten turvavyön käyttämättä jättäminen esimerkiksi tai kännykkään puhuminen, että niitä kun tapahtuisi muutaman kerran, niin siitä saattaisi seurata jopa ajokielto. Tämä asia on ollut tämmöisessä laaja-alaisessa monen ministeriön työryhmässä esillä ja siitä on julkisuuteen kerrottu, mitä siellä on pohdittu, mutta minkäänlaisia kannanottoja ei tässä vaiheessa ole tehty. Ja minun mielestäni tämä meidän ajokieltojärjestelmä nykyisellään, se on aika selkeä. Jotkut haluaisivat, että meillä olisi pisteytysjärjestelmä, tarkempi pisteytysjärjestelmä, joka olisi hienosyisempi, mutta toimisi periaatteessa samalla tavalla. Ja voin sanoa sen, että tulen hyvin tarkkaan seuraamaan, minkälaista valmistelua tämän osalta tehdään. Täytyy olla tietyllä tavalla järkikädessä, kun viedään lainsäädäntöä eteenpäin. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Järvinen. Arvoisa puhemies, tuskin koskaan on keskusteltu yhtä paljon Saimaan norpasta kuin tänä talvena, ja tätä keskustelua on syytä jatkaa, koska on takana poikkeuksellisen huono norppavuosi. Tämän päivän tilanteen mukaan tänä vuonna on löydetty 44 kuuttia ja näistä 6 kuolleena. Ministeri on kuitenkin päättänyt jatkaa eteenpäin vapaaehtoisilla kalastusrajoituksilla. Tavoite on 1500 neliökilometriä. Tällä hetkellä tämän päivän tilanne on se, että 707 neliökilometriä on saatu suojeltua ja 100 neliökilometrin osalta neuvotellaan. Ministeri Anttila, te olette julkisuudessa luvannut kieltää keväisen verkkokalastuksen asetuksella jo ensi keväänä, jos tavoite ei täyty, mutta oikeuskanslerin mukaan asetus olisi perustuslain vastainen. Kysynkin, miten ja milloin aiotte käynnistää lakimuutoksen valmistelun, jotta se on lupauksenne mukaisesti voimassa ensi keväänä, jos vapaaehtoisilla rajoituksilla ei päästä tavoitteisiin? Ministeri Anttila. Puhemies, on hyvin helppo ja lyhyt vastata. Se on käynnistetty jo ja se koskee kalastuslain 37 pykälää ja se tuodaan eduskuntaan niin pian kuin mahdollista. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Sarkomaa. Puhemies, Itämeri on edelleen maailman saastuneimpia merialueita, vaikka monia ponnisteluita Itämeren pelastamiseksi on tehty. Onkin erinomaista, että eduskunta saa käsiteltäväkseen Itämeri-selonteon. Se on hyvä mahdollisuus kirjaa Itämeren suojelutoimissa. Tietysti ratkaisevampaa on se, miten maatalouden päästöjä saadaan kuriin, mutta myös monia muita päästölähteitä on. Ja yksi vakava asia on se, että edelleen matkustaja-alukset laskevat käymällä jätevedet Itämereen. Tämä on vähän sama kuin käyttäisimme omaa kylpyammetta WC:nä, varsinkin kun näitä matkustajia on Itämerellä vuosittain 99 miljoonaa. Kysynkin, missä mennään siinä asiassa, kun tiedän, että Suomen johdolla on valmisteltu esitystä käymäläjätevesien päästökielosta, totaalista päästökielosta. Julkisuuteen on tullut tieto siitä, että Venäjän liikenneministeriö on pyrkinyt estämään tämän esityksen etenemisen ja kysynkin, missä mennään, onko mahdollista, että hallitus saisi todellakin Venäjän sitoutumaan myöskin tähän Suomen valmistelemaan esitykseen. Tämä olisi erittäin tärkeää koko Itämeren kannalta. Ministeri Vehviläinen. Puhemies, tämä on todellakin Suomen johdolla ollut valmistelussa ja ympäristöministeri Lehtomäki voi siitä jatkaa, mutta on juuri näin, että tämä hyvä esitys, niin Venäjä loppuvaiheessa jäi pois siitä ja nyt on tilanne, että yritetään saada heidät myös mukaan ja olin itse 3 viikkoa sitten viimeksi Moskovassa ja tapasin kollegani ja vetosin heihin myös, että tämä on tärkeä asia ja toivomme ja vetoamme siihen, että he tulisivat mukaan, koska on kysymys yhteistä Itämerestä ja tätä kautta voimme viedä sitten tätäkin asiaa eteenpäin. Ja vielä ministeri Lehtomäki. Olen kysyjän kanssa samaa mieltä siitä, että tämänkaltainen toiminta ei lainkaan, se ei sovellu niin kuin Itämeren kaltaiselle merialueelle eikä ole missään niin kuin sovi ollenkaan niin kuin tämän päiväiseen ympäristöajatteluun. Ja HELCOMin piirissä me jatkamme edelleen työtä, ihan niin kuin kollega Vehviläinen tuossa sanoi, että me saisimme kaikki HELCOMin maat mukaan, jotta voisimme ajaa sitten kansainvälisessä merenkulkujärjestössä tätä käymällä jätevesien päästökieltoa Itämerellä. Se edellyttää tietysti myöskin sitä, että satamainfrastruktuuri pannaan kuntoon kaikkialla Itämeren merkittävissä satamissa. Helsingissähän meillä on hyvä tilanne, ja myös satamamaksuissa ei peritä mitään ylimääräisiä siitä, että jätevedet tyhjennetään.
tyhjennetään satamaan, ja myöskin tätä käytännön mahdollisuuksia ja tätä maksupolitiikkaa pitää edelleen jokaisessa Itämeren merkittävässä matkustajasatamassa edistää. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Seuraava kysymys, edustaja Vistbakka. Arvoisa herra puhemies, talonpojalla ei mene hyvin. Viime aikoina on maakunnista tullut viestejä, kuinka yksi sun toinen tila on joutunut ulosottomiesten kynsiin ja onpa jopa muutama suurtila joutunut konkurssimenettelyn alaiseksi. Esimerkiksi artikla 141 mukaista tukea on alennettu säästöjen nimissä siten, että kun tuki otettiin käyttöön vuonna 2000, se oli määrältään 140 miljoonaa, ja nyt tehdyllä päätöksellä sekin on alentunut 63 miljoonaan. Arvoisa puhemies, kysyisin asianomaiselta valtioneuvoston jäseneltä, onko asianomaisen valtioneuvoston jäsenen mielestä enää kansallisesti mitään tehtävissä, että perheviljelmäpohjainen maatalous säilyisi Suomessa edes nykyisen tasoisena, vai onko keskustapuolueenkin johdolla harjoitettu maatalouspolitiikan tarkoitus alun alkaenkin ollut niin sanottu suurtilalinja, eli ajaa perinteiset perheviljelmät alas siirtymällä asteittain teollisen kotieläintuotannon suuntaan? Ministeri Anttila. Joo, arvoisa puhemies, ensinnäkin nämä ongelmat, jotka nyt on näillä tiloilla olleet, ovat koskeneet lähinnä näitä suuria nautatiloja, lypsykarjatiloja. Ja tässä ollaankin siinä tilanteessa, että investoinnit ehkä ovat olleetkin sittenkin liian suuria suhteessa siihen tuottavuuteen ja kannattavuuteen, mikä tiloilla on. Mutta nyt muistuttaisin siitä edustaja Vistbackaa, että edustaja Soini on ilmoittanut, että tämä vanhakantainen maatalouspolitiikka on loputtava ja maataloustuet on sijoitettava tänne innovatiiviseen toimintaan. Ja tämä on erityisesti hämmentänyt sen takia, että kun niin paljon puhutaan kuitenkin talonpoikien puolesta SMP-perussuomalaisten riveistä, mutta sitten linjataan tällä tavalla, että ne tuet pitää poistaa. Lisäkysymys, edustaja Vistbacka. Herra puhemies, maataloudessa tuki on nyt irrotettu tuotannosta. Tuolla päätöksellä on mielestäni vesitetty EU-sopimuksen avainartikla. Artiklassa 142 todetaan, lisäksi komissio antaa Suomelle ja Ruotsille luvan myöntää pitkäaikaisia kansallisia tukia. Määränkin komissio on ilmeisesti vahvistanut ykköstuelle ja kokonaissummalle. Arvoisa puhemies, kysyn asianomaiselta valtioneuvoston jäseneltä. Eikö Suomen kansallisten tukien irrottaminen tuotannosta ja kolmivuotinen niin sanottu kirjekuorituki sekä uuden tuotannon jääminen ilman tukea ole yhdenvertaisuutta loukkaavaa, ja eikö kyseinen malli johda lopulta artikloiden 141 142 lopettamiseen? Onko lisäksi synnytetty 5 vuoden perusteella maksettava niin sanottu kirjekuorituki täysin hatusta vedetty? Ministeri Artiklatkaan eivät tätä. Arvoisa puhemies, ensinnäkin edustaja Vistbackan puheenvuorossa oli yksi virheellinen tieto. Suomihan on tällä hetkellä ainoa Euroopan unionin jäsenmaa, jossa maidon ja naudan tuotantoon sidottu tuki on olemassa vielä jäljellä perustuen 141 ja 142 artikloihin. Terveystarkastuksen yhteydessä kaikista muista EU-jäsenmaista tuotantoon sidotut tuet on poistettu. Suomi kykeni tämän säilyttämään neuvotteluissa, tämän pyydän huomioimaan. Kysymys sitten yksimahaisista sika- ja siipikarjatuotannosta. Siinä on kysymys siitä, että artikla 142 selkeästi sanoo, että tuotannon lisäys, siihen ei ole oikeus maksaa tukea 142 artiklan mukaan. Ja kysymys on siitä, että me saimme useamman vuoden ajan sovittua, että se kertoimella leikattuna eläinyksikökohtaista tukea, sitä on voitu maksaa. Mutta nyt tuotannon kasvu oli niin kovaa, esimerkiksi 46 miljoonaa kiloa sellaista sianlihaa vuodessa tuotetaan enemmän, mitä ei ollut vuonna 1995, kun Suomi liittyi. Suomi aiheutti aivan itse sen, että yksimahaisten tuki ja tuotanto irrotettiin toisistaan, ja viitemäärä on ihan kaikille samaa vuoden 2007 tuotantoon perustu. Se ei ole mistään hatusta vedetty. Vielä yksi lisäkysymys, edustaja Soini. Arvoisa herra puhemies, keskustapuolueelta on täysin mennyt hermot EU-vaalien alla. Väittävät minua SMP:n vanhaa puoluesihteeriä maatalousvastaiseksi, pientalon poikien jälkeläistä. Se on järjetöntä puhetta. Siihen tulee vastaus sitten Seinäjoen puoluekokouksessa. Vanhanaikainen maatalous tarkoittaa mielestäni sitä, että Englannin kuningashuone on suurin maataloustukien saaja EU:ssa. 159 miljoonaa euroa Suomi maksoi
Englannin jäsenmaksuosuudesta niin sanottua rebateä, joka johtuu Ranskan ja Englannin maataloustuista ja siitä kiistoista. Tätä on vanhanaikainen maatalous. Perussuomalaiset puolustaa perheviljelmiä. Arvoisalta ministeriltä kysyisin vielä, että koska saadaan varmuus siitä, että 142 tuki on todella pysyvä, koska niin se markkinoitiin Suomen kansalle EU-jäsenyyden alla. Ministeri Anttila. Arvoisa puhemies, tähän jälkimmäiseen kysymykseen on helppo vastata. Juuri 2 viikkoa sitten Euroopan unionin komissio on jälleen kerran vahvistanut 142 artiklan jatkumisen. Se on pitkäaikainen tuki. Ja se pitää vaan 5 vuoden välein evaluoida, niin kuin nyttenkin tehtiin. Olen iloinen siitä, että edustaja Soini ilmoittaa, että vanhakantaista maatalouspolitiikkaa on se, että tuetaan Englannin hovin maataloutta. Siitä ollaan samaa mieltä, mutta seuraava uudistus, joka EU:ssa tehdään, tulee vuoden 2014 alussa, ja siinä pitää huolehtia siitä, että Suomenkin olosuhteet otetaan huomioon. Ja nyt on käynnissä LFA-uudistus, joka tulee antamaan oikeutta suomalaisen maataloustuotannon olosuhteille, koska se tehdään ihan puhtaasti luonnon olosuhteiden perusteella. Tasatuki yhdessä LFA-tuen kanssa on sen suomalaisen maatalouden tulevaisuuden tae. Tämä kysymys on loppuun käsitelty. Kyselytunti on päättynyt.